Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Keulaan mieliviä numero 3 Quick Sugar lankeaa laukalle. Samoin laukkaa 4 Speedy Pine ja vielä 16 Angelica. Johtopaikalla kohti kaaretta numero 2 Feeling Brave, mutta takamatkalta Salama avannut 6 Vitvos Talisman haastaa ja siirtyy kaarteen alussa kärkeen. 6 Vitvos Talisman ottaa juoksun komentoonsa. Hänillä laukkaavat 12 Otello Narva ja 15 Gonagas Joosef. Johtavan perässä jatkaa numero 2 Feeling Brave, tämän kannalla numero 1 Flying Foxtrot, toista rataa vetämään 5 Flurry Aria, jonka kantaan 13 Mr. Begasos, toista rataa kolmantena 14 Mountain Credit, paaluuta mitattuna avaus puolikas 26-0. Kolmannella keikkuu ja eteenpäin tulee numero 8 Last Tempter, toista rataa pitkin neljäntenä 7 Simeon Check, tämän tuntumaan neljänteen sisälle numero 9 Mistrals Anthony, jonka perään 11 Victor Moon, viidenteen selviää 4 Speedy Pine, sen takaa laukkaa jälleen 16 Angelica. Hänillä 10 Mistral Starjan, josta rako numero 3 Quick Sugar, jälleen rakua 12 Otello Narva, ulkoa 16 Angelica. Hylätään 16 Angelica, liiat laukat. Fouga IT lähtö numeron 6 Vitvos Talisman komennossa, rinnalla 5 Flurry Aria ja kolmatta hehkuttaa 8 Last Tempter, 23.5 kierroksen väliaika. Laukalla 13 Mr. Begasos, laukkaa 9 Mistrals Anthony. Kolmannen kiertoon hänniltään numero 7 Simeon Check, toiselle laskeutuu numero 8 Last Tempter. Hylätään 9 Mistrals Anthony, pitkä laukka. Kellopaikalla viimeiselle takasuoralle numero 6 Vitvos Talisman, 5 Flurry Aria, toista rataa tuntumassa. Hännillä ottaa laukan 12 Otello Narvaa. Kolmantena takasuoraan polkee 2 Feeling Brave. Neljänneksi nousee numero 7 Simeon Check. Viidenneksi 14 Mountain Credit. Seuraavana sisärata numero 1 Flying Foxtrot, mutta ei pysy edessä menevien tahdissa. 19 kolmas puolikas. Laukalla jälleen 4 Speedy Pine, sen kohdalla näyttää tukalalta, sillä kärki karkaa kauaksi ja johtopaikalla jatkaa numero 6 Vitvos Talisman. 5 Flurry Aria sinnittelee tuntumassa, sitten tasatahtia 2 Feeling Brave, 7 Simeon Check ja kärki kvartetti tekee muihin rakoa. Maalisuoran aika lähdössä 3 ja numero 6 Vitvos Talisman torjuu ulkoa tulevia. Toista rataa puristaa 5 Flurry Aria, laukkaa samassa. Kolmatta rataa pistelee mukaan voittokamppailu numero 7 Simeon Check, 6 Vitvos Talisman kärjessä. Toiselle kohoa sen takaa 2 Feeling Brave ja ulkoa 7 Simeon Check. Feeling Brave, Simeon Check ja tasaista on. (19.5) viimeinen 500.
Totopelitulokset lähtö 3, voittajakerroin 38-33. Sijakertoimet 7,76, 4,84 ja 2,65. Kaksarikerroin 243,51. Lähtövaihto 10 467 euroa.